äänistä kitaran otelaudalla. Tämä nyt ei ole semmoinen aihe, mitä on ehkä helppo tällaiseen kompaktiin formaattiin laittaa, mutta teen parhaani. Tämä kitaran otelautahan nyt lähtökohtaisesti on aikamoinen ääniviidakko niin sanotusti. Ja niitä ääniä löytyy joka puolelta, mihin suuntaan nyt, missä suunnassa tätä halutaanko visualisoida, että alhaalta ylös, vasemmalta oikealle, oikealta vasemmalle, viistoon, miten vaan. Niin tässä on haasteita. Mutta jos sitä lähdetään purkaan, että mistä olisi hyvä lähteä liikkeelle, niin koska pois lukien sitä, että jos meillä on tällaisia nauhavälimerkintöjä, niin muutenhan nämä näyttää kaikki aika niin kuin silleen samalta. Olisi hyvä aluksi katsoa eka ne, että missä löytyy ne äänet, missä ei ole tilapäisetumerkkejä. Eli äänet tai aakkoset A:sta G:hen. A, B, C, D, E, F, G. Sitten aletaan taas alusta. A, B, C, D, E, F, G. Jos soittaa nuo äänet ihan tuossa järjestyksessä, niin saa luonnollisen molliasteikon A:sta. Ja sitten jos sen soittaa C:stä, niin saa C-duuriasteikon. Mutta sillä nyt ei ole itse asiassa tässä vaiheessa väliä katsoa, että mistä ne äänet löytyy. Ja yrittää löytää niitä joka kieleltä, että ei esimerkiksi vaan paksuimmilta ja ohkaisilta. Ja sitten samaan aikaan sanoo sen ääneen, kun soittaa, että okei, F, E, D. Niistä muodostuu sellaisia ankkurointipisteitä sitten, että mistä ne löytää. Koska jos me tiedetään, missä on F, niin jos me halutaan löytää vaikka korotettu F, se fissa, niin aika nopeasti me siitä sen jälkeen opitaan, että no okei, yksi nauhaväli ylöspäin. Niin me saadaan se fissa sieltä. Tai sitten, jos on ääni ges, mikä on enharmonisesti sama kuin se fissa, niin siinä tapauksessa G:stä yksi nauhaväli alemmas, eli alennettu G, ges on sitten samassa nauhavälissä kuin se fissa. Se miten nyt sitten, kun oli maininta, että miten sitä alkaisi niin kuin blokkailemaan, eli korvakuulolta opettelemaan juttuja. Se ei ole missään nimessä mikään helppo juttu. Ja monesti se tulee silleen niin kuin ajan kanssa, että soittelee ja sitten soittelee vain jotain ja sitten se tulee sieltä, että okei, että nyt hei, mähän tunnistan tämän. Jos lähtökohtaisesti mietitään, että miten pystyy soittamaan korvakuulolta, niin sehän on vähän niin kuin muistipelin pelaamista. Hei, mä oon kuullut tämän soundin jossain, mä oon kuullut tämän kuljetuksen jossain, mä oon kuullut nää soinnut jossain aikaisemmin. Se on sama kuin on aikaisemmin jossain, jos pelaa muistipeliä ja on kääntänyt, okei, tossa on toi kuva, ei tullut paria. Niin sitten ensi kerralla kun saa, missäs toi olikaan? Oliko se tuolla? Ja välillä se onnistuu ja välillä ei. Ja mitä enemmän sitä muistipeliä pelaa, niin sitten oppii muistamaan. Ihan sama juttu tässä. Mitä enemmän niitä juttuja soittaa, niin sitten niitä oppii muistamaan. Korva oppii tunnistamaan niitä. Ja nyt jos tätä ei ole tehnyt, niin ihan, siis ehdottomasti, niinkin hauskalta kuin se saattaa ehkä kuulostaa, niin lähtee niistä jutuista liikkeelle, mitkä pystyy tunnistamaan ilman, että olisi edes mitään musiikkia. Tällaiset jotkut ukkonoat, paljon onnea vaan, kaikki tällaiset. Koska ne kuulee heti, jos ne menee, että joo, ei se kuulu mennä noin. Koska se on taas heti pykälää vaikeampaa ottaa silleen, että okei, nyt mä kuulen jonkun biisin, että miten tossa menee toi. Koska jos ei se biisi ole entuudestaan tuttu, niin sitten sä meet sen varassa, mitä sä niinku tunnistat siitä, ellei sä koko ajan soita sitä takaisin ja ees taas ja sitten etit niitä, niin joo, totta kai. Mutta se kehittää sellaista kapasiteettia myös sille, että kuinka paljon kerralla sä pystyt ottamaan niitä ääniä tunnistaaksesi, kun sä teet sitä kautta, että okei, nyt mä otan vaikka sellaisen biisin tai melodian, minkä mä ihan varmasti tiedän ja kuulen, jos se menee oikein, niin sit sitä kautta pystyy sitten kehittyy kapasiteetti siihen, että kuinka pitkiä katkelmia sitä ennen pitkää pystyy sitten myös vaikka kappaleista ottamaan. Sitten jos miettii, että miten kuulee sointuja. Se on myös erittäin hankala juttu ja se tulee siitä, että tunnistaa ne sointukulut ja ne sellaiset harmoniaprogressiot jo jostain entuudestaan. Siihen on monta lähestymistapaa soittaa biisejä vaikka soinnuista ja oppii tunnistamaan niitä sitä kautta. Tai sitten yksi hyvä tapa, mitä antaisin heti tässä niin kuin testattavaksi, annan nyt tässä niin kuin vähän apuvälineitä siihen. Jos mietitään C-duuri-sävellajia, että me ei poiketa siitä sävellaista, niin siellä on tavallisimmin 6 sointua, mitkä siellä ilmenee. Siellä on C-duuri, D-molli, E-molli, F-duuri, G-duuri ja A-molli.
Siellä on myös B vähennetty, mutta se on verrattain noihin muuhun 6 aika paljon harvinaisempi. Ja sen funktio on kuitenkin sama kuin G:llä tai G7 tarkalleen. Niin nyt puhutaan kuitenkin kolmisoinnusta, niin noi soinnut, mitä tuossa just luettelin, niin niillä lähettäisiin tätä seuraavaa harjoitusta tekemään. Ja minkä takia me rajataan se näihin? Koska jos me pysytään yhdessä sävellajissa, nyt vaikka C-duurissa, ja jos ei siellä ole muunnesointuja, niin ei siellä ole D-mollin sijasta D-duuria. D-duuri soinnussa on äänet D, Fis, A, ja tossa kun me just ihan alussa katsottiin, niin C-duuri-asteikossa tai C-duuri-sävellajissa, jos ei siellä poiketa sävellaista, niin siellä on F eikä Fissä. Sen takia siellä ei luonnollisesti ilmene sitä D-duuria, ellei siellä ole jotain muunnesointuja. Nyt sitten esimerkiksi pari biisiä, jos ei ole tuttuja, niin aina vaan parempi, niin nämä biisit menee C-duuri-sävellajissa ja löytyy vaikka YouTubesta. J. Karjalaisen Mies, jolle ei koskaan tapahdu mitään. Mies, jolle ei koskaan tapahdu mitään. Ja sitten CCRltä Have You Ever Seen the Rain? Ja näitä kaikkia 6 sointua, mitä siis luettelin, niitähän ei välttämättä kaikkia siellä ole. Mutta tässä tuleekin nyt se pieni harjoitus, että kirjoittaa noin soinnut, mitä tuossa juuri sanoin, niin ylös, vaikka paperille, ja yrittää sen biisin, kuuntelee sitä biisiä, ja kuuntelee, että okei, tossa vaihtuu sointu. Mikähän sointu tää on? Mulla on 6 vaihtoehtoa. Niin se karsii aika paljon enemmän niitä vaihtoehtoja kuin se, että me otettaisiin kaikki soinnut, mitä me tiedetään. Onko siellä E-molli, onko siellä E-duuri, onko siellä F-molli, F-duuri, As-molli, mitä vaan. Niin sit ei. Me rajataan se noihin 6 ja sitten me huomataankin, että kun tää tulee meille tutuksi, niin ne samat lainalaisuudet kuitenkin pätee muissakin sävellajissa, jos ei siellä poiketa siitä kantasäveliköstä. Eli jos sielläkään ei tule muunnesointuja, niin monesti niitä samoja sointulaatuja samoilla asteikkosävelillä sitten vaan noudatetaan. Mä en nyt mene tohon sen enempää, mutta lyhyesti tarkoitan siis sitä, että jos mulla on se C-duuri asteikko, niin jos mä noi äänten väliset suhteet säilytän, mutta lähden liikkeelle D:stä, mä saan D-duuriasteikon ja siellä on myös ihan samat soinnut samassa järjestyksessä, jos mietitään, että C-duurissa ekana siellä on C-äänelle tuleva duurisointu, D-äänelle tuleva mollisointu, E-äänelle tuleva mollisointu, F-äänelle tuleva duurisointu, G-äänelle tuleva duurisointu ja A-äänelle tuleva mollisointu, eli duuri, molli, molli, duuri, duuri, molli. Jos lähdetään D:stä, niin ihan samaa periaatetta, mutta nyt mennään vaan D:stä eteenpäin, kun ne sävelet on D, E, Fis, G, A, B, Sis, niin taas jos mä laittaisin ne sävelet näille mun sormenpaikoille, niin siellä on ihan samat duuri, molli, molli, duuri, duuri, molli. Sitten huomaa, että okei, mä oon kuullut tämän saman harmonia-progression jostain, mutta nyt tää menee vaan eri sävellaista. Eli tälleen sitä voi harjoitella ja kannattaa sitten tutustua siihen. Toki voisit myös vaan soittaa biisejä ja yrittää mahdollisimman hyvin keskittyä, että okei, miltä tää nyt kuulostaa. Ja sit sen tunnistaa siellä myöhemmin ehkä jossain muussakin musassa sitten. Mutta näinhän se menee. Helpoista melodioista kannattaa lähteä liikkeelle. Se ottaa aikaa, kun me kuitenkin totutaan niihin kuuntelemaan niitä ääniä. Mutta sitten yhtäkkiä huomaakin, että hei, mähän löydän näitä aika hyvin. Ja semmoinen tasainen tekeminen on parempi kuin tuntikaupalla kerralla. Että vaikka niin kuin varttipäivässä, jotain tollaista. Tai vartti muutaman kerran viikossa. Kuin se, että 3 tuntia joka toinen sunnuntai. Vaikka se olisi ajallisesti sama määrä kuin sitten tollain säännöllisesti, niin se kuitenkin on paljon kehittävämpää tehdä silleen pieniä määriä ja useasti. Että totutellaan itsemme niihin ääniin ja harmonia-ilmiöihin jopa. Hyvä, näillä mennään. Moro.